Tervetuloa uuden ruokahaasteen pariin. Tänään mulla on tässä edessä 4 kiloa ruokaa. Tämä on makaronimössöä, nistipataa, teräsmiestä, spurkupataa, makrua, läskimössöä, pultsaria, mörköpöminää, makaronikiisua, makaronipöpöröä ja narkkaripata, narkkari melko erikoinen, ooppaheijaa, Tommolan kiusaus, jos Heinolassa asut, niin tiedät, kamelin oksennus, koiraruokaa, sössöä, velttohypellys, makaronisoossi, pöllipöminää, spurkulaatta, köyhän. Tätä mä oon itekin jonkun verran syönyt elämäni aikana opiskellessa ja muutenkin, tai edelleen syönyt, koska opiskelen edelleen, mutta tämä siis sisältää tällainen vielä köyhä versio makaronimössöstä, niin pelkkää makaronia ja jauhelihaa, välillä lisätään sipulia ja juustoa sekä jotain mausteita, mutta koska ei nyt ei lisätä mausteita, vaan tehdään ihan tällainen raakaversio tästä, niin tässä ei ole mitään muuta kuin makaronia, halvinta mitä löysin, sekä sitten sikanauta jauhelihaa 20%, eli halvinta jauhelihaa myös mitä löytyy. Tää tuntuu hyvin painavalta, mutta mä haluan selvittää, että paljon tää oikeasti painaa ja se käy nyt seuraavalla. Siinä on, jahka mä laitan tosta noin loput jämät, niin siitä tulee varmaan sellainen 4,4 kiloa. Todella iso lusikka mulla kädessä. Ei mitään hajua miten tulee onnistumaan ja nyt taaskaan, tässä on tosi paljon tätä sapuskaa kuitenkin, mutta aika lähtee nyt. Tervetuloa VoiceOverin pariin. Nyt on haaste, jota on pyydetty ihan alusta lähtien todella paljon jonkun takia, eli makaronimössö, nistipata, millä ikinä tunteekaan tämä ruoan haaste. Tässä on 4,4 kiloa ruokaa. Sanon kuitenkin tähän heti etukäteen, että tätä videota on leikattu jonkun verran, vaikka en normaalisti sitä tee, mutta tätä on leikattu siksi, että tästä tulee vähän nopeampi, tempoisempi, koska mä olin hyvin matala energinen tuona päivänä. Tai oikeastaan en tuona päivänä ollut matala energinen, vaan olin matala energinen, kun tuli kuumuus iski ja sitten ruoan maku. Miksi mä en tehnyt toista jäätelöhaaste? Tämä haaste koostui siis 2,1 kilosta jauhelihaa, halvinta mitä löytyy, sekä sitten kilosta kuivapainoltaan makaronia, joka sitten paisui yhteensä sinne 4,4 kiloon. Mistä mä haluan puhua tässä VoiceOverissa on ruokahaasteista palautuminen ja se, millä tavalla mä pystyn itse nopeuttamaan sitä palautumista. Miten nopeasti mä palaudun näistä haasteista riippuu täysin siitä, että minkälainen sen koostumus on. Eli esimerkiksi kun mä teen nestetankkauksia joka päivä, niin mä palaudun niistä alle 10 minuutissa oikeastaan normaaliin olotilaan. Mutta sitten jos ruoka sisältää paljon lihaa tai yleisesti ottaen rasvaa ja proteiinia, niin sellaisesta palautuminen kestää paljon pidemmän aikaa. Vaikka usein te näettekin, että mulla on ehkä huonoin olo sellaisten haasteiden jälkeen, mitkä sisältää paljon sokeria tai hiilihydraattia, varsinkin nopeasti imeytyvää, niin niistä se olotila menee paljon nopeammin ohi kuin tuollaisesta niin sanotusta raskaasta ruuasta, kuten lihasta. Ruokahaasteen sisällöstä riippuu myös se, että kuinka nopeasti mulle tulee taas uudestaan nälkä. Eli jos se sisältää paljon lihaa, niin mulla saattaa mennä jopa 24 tai jopa 36 tuntia ilman, että mulla on yhtään nälkä. Että mä haluan vaan juoda paljon nestettä. Kun taas sitten esimerkiksi Eskimo-haaste, niin mulla oli taas samana iltana jo nälkä. Ketsuppi, jos pelastaisi. Tää on ihan... Mekin 24 minuuttia tosiaan, mitä ihmettä. Mä en vaan niinku päässyt siitä läpi. Ei vaan niinku...
Ei. Oh. Tää seuraava näyttää ehkä vähän pienemmältä, mutta se on silti aika massiivinen määrä ruokaa. Verrattuna alkuun mulla on oikeastaan vähän parempi fiilis tästä nyt. Seuraavaksi niihin tekijöihin, mitkä vaikuttaa ainakin oman kokemuksen mukaan ruokahaasteista palautumiseen, ja ne on liikunta ja nesteiden saanti. Nämä vaikuttaa yleisesti ottaen ruoansulatukseen, joten siitä voi ihan loogisesti päätellä, että ne tulee myös ruokahaasteista palautumiseen vaikuttamaan. Mitä mä tässä tapauksessa tarkoitan liikunnalla, on ihan kevyt liikunta tai ihan perusarkiaskareet, eli koska ruokahaasteen jälkeen helposti menee vaan sänkyyn koomailemaan, niin mä sanon, että ei todellakaan kannata, koska se tulee vaan pahentamaan sun oloa ja pitkittämään sitä pahaa oloa. Ja sitten taas nesteiden saanti tarkoittaa sitä, että juo vaan illan mittaa ja seuraavana päivänä ehkä ylimääräiset 2 litraa nestettä ihan sen oman tunnon mukaan. Itsellä tietenkin tulee heti seuraavana päivänä sitten taas nestetankkaukset, mitä en sitten valtaväestölle todellakaan suosittele. Nämä tekijät huomioon ottaen, niin keskimääräinen aika, mitä mulla menee ruokahaasteista palautua ihan täysin, on noin 24 tuntia. Tämä kuitenkin tarkoittaa sitä, että ruokahaaste ei ole ollut liian liha- tai proteiinipitoinen, sekä sitä, että mä olen jaksanut liikkua, en ole mennyt ruokakoomailemaan, sekä on juonut tarpeeksi nesteitä sen ruokahaasteen jälkeen. Nämä asiat varsin hyvin tiedostaen kokemuksen syvällä rintaäänellä. Teen kuitenkin edelleen samoja virheitä, sillä tämän haasteen jälkeen menin sohvalle ja makasin siinä seuraavat 12 tuntia putkeen. Ja tästä haasteesta mulla meni täysin palautua 3-4 päivää. Ja mä uskon, että mä olisin pystynyt puolittamaan sen ajan sillä, että mä olisin pysynyt aktiivisena ja juonut nesteitä pieniä määriä jatkuvasti tämän haasteen jälkeen sen sijaan, että mä olisin mennyt sohvalle koomaamaan 18 tunniksi. Mutta siinä oli voiceover tällä erää, nauttikaa lopusta videosta. Noniin. Suutu jo! Käsi on pirun kipeä. Ei Herra Jumala anna mulle armoa. Ei me. Ei. Puolivälin jälkeen mä rupesin saamaan itsevarmuutta. Jotenkin niinku kaikki vähän helpotti lämpö ja jne. Ja mä olin, että kyllä tää tulee onnistumaan. Ei. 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 En heitä pois, laitan talteen silti. Jos tähän lisää juustoa ja kaikkea muuta, niin ehkä mä tätä jälkeenpäin pystyn syömään. Tämä meni ihan 0/5. Huhhuh. Kiitoksia jälleen kerran katsomisesta ja seuraamisesta. Moro.